Tervetuloa Samun tiedekanavalle. Muistakaa tilata tuosta alhaalta. Tänään jatkuu sarja Matematiikan ihmeitä. Ja ajattelin kertoa vähän, mitä on matriisilasku. Se on kaunista ja hyödyllistä, mutta mitä se on? Aloitetaan todella yksinkertaisella esimerkillä, joka ei vielä sisällä mitään matriiseja ollenkaan, vaan on ihan tavallinen yhtälön ratkaisu. Ajatellaan tilannetta, jossa me ollaan ostettu 3 euron kahvikuppeja, joku määrä, mitä me ei tiedetä, ja loppusumma on 9 euroa. Ei ole paha, mutta ratkaistaan silti huolella. Merkitään koolla tuntematonta kahvien määrää, ja 3 euroa on siis yhden kahvin hinta, eli yhden kahvin hinta kertaa kahvien määrä on 9 euroa. Ja nyt ratkaistaan tämä. Jaetaan yhtälön kumpikin puoli p:llä, jolloin saadaan, että k on 9 per p. Mutta nyt mä merkitsen tätä vähän toisella tavalla. Näin. P potenssiin miinus 1 kertaa 9. Siinä on k on tämä. No, p potenssiin miinus 1 on tietenkin 1/3. Joten tästä saadaan, että 1/3 kertaa 9, joka on 3. Eli saatiin selville, että kahvikuppeja ostettiin siis 3 kappaletta. Nyt mietitään pikkusen monimutkaisempaa tehtävää kuin se äskeinen kahvijuttu. Ajatellaan kesäistä hirsimökin seinää, johon paistaa aurinko. Siinä esiintyy monenlaisia eläimiä. Esimerkiksi runkohypykkejä, jotka on ihania hyppyhämähäkkejä, jotka siellä saalistaa hyönteisiä. Ja toisaalta siinä voi lekotella sisiliskoja. Eli tilanne on se, että hirsiseinällä on tuntematon määrä hämähäkkejä, tuntematon määrä liskoja, mutta syystä tai toisesta me tiedetään, että siellä on 48 jalkaa ja 44 silmää. Kysymys on, kuinka monta hämähäkkiä, kuinka monta liskoa. Ratkaistaan 2 eri tavalla. Ensin koulutyylillä ja sitten matriiseilla. Merkitään hämähäkkien määrää H:lla ja liskojen määrää L:llä. Nämä numerot me haluttaisiin selville. Ja mitä me tiedetään, on se, että jalkojen määrä on 48 ja silmien määrä on 44. Tästä voidaan tehdä yhtälöpari. Jalkoja on hämähäkeillä 8, eli tähän tulee 8 kertaa hämähäkkien määrä. Liskoilla on 4 jalkaa, eli plus 4 kertaa L. Tuossa on jalkojen määrä laskettuna. Käyttöön näitä tuntemattomia hämähäkkiä ja liskojen määriä. Ja vastaavasti runkohypykeillä on 8 silmää, eli täällä on 8 hämähäkin silmää plus liskojen silmiä, joita kullakin on 2. Näin. Eli näitä tuntemattomia hämähäkkien määrää ja liskojen määrää yhdistää toisiinsa tällainen yhtälöpari. Ja nyt ihan kouluoppeja käyttämällä voidaan lähteä laskemaan. Eliminoidaan täältä tuo H, eli hämähäkkien määrä, että kerrotaan tämä alempi yhtälö miinus ykköselle. Näin. Ja lasketaan tästä yhteen. Eli tänne tulee nämä kumoaa toisensa. Tähän saadaan, että 2L on 48 miinus 44. Siitä tulee 4. Ja tästähän me jo saadaan helposti ratkaistua, että liskoja on 2 kappaletta, kun jaetaan kumpikin puoli yhtälöstä 2:lla. Mutta ratkaistu jo liskot. Sitten vielä pitäisi saada selville hämähäkkien määrä, mutta sehän me saadaan sijoittamalla liskojen määrä jompaan kumpaan yhtälöön, vaikka tuohon. Toisin sanoen saadaan, että 8 kertaa hämähäkkien määrä plus 4 kertaa 2 on 48. No, tuohan on 8, vähennetään kummaltakin puolelta 8, jolloin saadaan, että 8H on 40. Ja tuosta kun jaetaan kumpikin puoli 8:lla, niin nähdään, että hämähäkkejä on 5. No niin, saatiin näin, että hämähäkkejä 5, liskoja 2. Yhtälöpari ratkaistu muuttujan eliminointia käyttämällä. Nyt päästään sitten niihin matriiseihin. Ratkaistaan tämä sama hämähäkkejä ja liskoja koskeva ongelma matriisien avulla.
Näin. Meillä on siis tuntematon määrä hämähäkkejä, tuntematon määrä liskoja, ja nyt mä laitan ne tämmöiseen pystyvektoriin. Kaksiulotteinen vektori, kaksi komponenttia, pystyvektori. Tänne tulee matriisi P, joka onnistuu laskemaan jalkojen ja silmien määrää, ja nehän oli 48 jalkaa ja 44 silmää. Meillä on nyt tämmöinen matriisiyhtälö. Ja mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu? Mikä on tämä salaperäinen P? No, ajatus tässä on tämmöinen, että meillä on tuo P kertaa HL. Ja toi P on 2 kertaa 2 matriisi, joka sisältää tässä tiedon, että hämähäkeillä on 8 jalkaa, liskoilla on 4 jalkaa, hämähäkeillä on 8 silmää, siis ainakin näillä runkohypykeillä on myös hämähäkeillä on esimerkiksi 6 silmää, joilla on erittäin harvinaisilla on 2. Mutta runkohypykeillä on 8. Ja liskoilla on 2 silmää. Näin. Kertaa HL. Ja mikäs ihmeen kertolasku tämä nyt on? Se on matriisikertolasku ja se lasketaan tälleen näin. Ensimmäinen rivi täältä matriisista kertoo sisätulon omaisesti tämän pystyvektorin, millä mä tarkoitan sitä, että tähän tulee 8 kertaa H plus 4 kertaa L. Ja sitten seuraavaksi toinen rivi kertoo myös tämän pystyvektorin, jolloin tänne tulee tämä toinen alkio tänne vektoriin, saadaan 8 kertaa H plus 2 kertaa L. Ja huomaatte varmaankin, että tässä on ihan samat asiat kuin oli siellä meidän yhtälöryhmässä. Eli 8H plus 4L on ensimmäinen komponentti, joka on siis yhtä suuri kuin 48. Se on se ensimmäinen yhtälö, joka meillä oli. Ja tämä toinen komponentti, 8H plus 2L, on yhtä suuri kuin toinen komponentti täällä. Ja se on se toinen yhtälö, joka meillä oli yhtälöparissa. Että vähän niin kuin sama asia, mutta me ratkaistaan pikkusen eri lailla. Muistattehan silloin kahvitehtävässä meillä oli tämmöinen tilanne, että PK on 9. Ja tämä me ratkaistiin näin, että meillä oli K on P miinus 1 kertaa 9. Nyt tehdään matriiseilla sama juttu. Meillä on P kertaa tuntematon, joka nyt on tämmöinen tuntematon vektori. Näin on 48, 44. Samalla tavalla, näin, meidän tuntematon H ja L on P potenssiin miinus 1 kertaa 48 ja 44. Huomaatte, tässä on aivan samanlainen rakenne tässä ratkaisemisessa, mutta täällä nyt esiintyy tämmöinen, toihan me tiedetään, P miinus 1, P oli 3, tämä on 1/3. Iso P potenssiin miinus 1, mitä se on, kun P onkin tällainen 2 kertaa 2 matriisi? Otetaan tämmöinen ihan yleinen 2 kertaa 2 matriisi, jossa on alkiot A, B, C ja D, ja mikä mahtaakaan olla tuo käänteismatriisi? No tähän on olemassa tämmöinen laskusääntö, jonka mä muistan ulkoa. Se menee näin, että tähän A ja D vaihtaa paikkaa. Ja C ja B eteen pannaan miinusmerkki. Lisäksi tänne eteen tulee 1 per A kertaa D miinus B kertaa C. Tämä on niin sanottu determinantti. Joo, näin lasketaan käänteismatriisi. Ja meidän tapauksessahan meillä oli tämä P-potenssi miinus 1 piti laskea. No, sehän oli tämä 8, 4, 8, 2. Toi noin. No, lasketaan. Tähän tulee 1 per, mitä tänne tulee? 8 kertaa 2 miinus 4 kertaa 8. Ja tänne tulee, vaihdetaan 8 ja 2 paikka, pannaan miinusmerkki 8 ja 4, näin. Mitäs tästä tulee? Tässä on 16 miinus 32, eli tähän tulee 1 per miinus 16,
kertaa tämä. Näin, ja kerrotaan tuonne sisään sitten tuo, niin saadaan miinus yksi kahdeksasosa tulee tuohon. Tonne tulee yksi neljäsosa, tänne tulee puolikas, ja tuohon tulee miinus puolikas. Siinä on P:n käänteismatriisi, ja seuraavaksi käytetään sitä. Vastaushan siis oli, tuntematon hämähäkkien ja liskojen määrä on yhtä suurta kuin P:n käänteismatriisi kertaa vektori, jossa on 48 ja 44. Jalkojen määrä, silmien määrä. Me laskettiin jo tuo P:n käänteismatriisi, ja sehän oli tämä. Miinus 1 kahdeksasosa, 1 neljäsosa, 1 kahdeksasosa ja miinus puolikas. Näin, ja sitten meillä on tämä 48 ja 44. Ja samalla tavalla kuin aikaisemmin, ensin lasketaan tämä rivi kertaa tämä pystyvektori sisätulotyyliin. Eli miinus 1 kahdeksasosa kertaa 48, no sehän on miinus 6. 1 neljäsosa kertaa 44, no sehän on 11. Sitten lasketaan tuo toinen alkio tonne, eli toi rivi kertaa tämä sarake, ja saadaan puolikas 48, no sehän on 24, ja miinus puoli kertaa 44, no sehän on miinus 22. Näin, sitten lasketaan, 11 miinus 6 on 5, 24 miinus 22 on 2. Näin, ja tästä nähdäänkin sitten, että hämähäkkien määrä on 5 ja liskojen määrä on 2. Ratkaistu matriiseilla. Sitten vielä voisi kysyä, että miksei yhtä hyvin voisi laskea sillä yhtälöparimenetelmällä kuin matriiseilla, että mikä näissä matriiseissa nyt sitten on niin hienoa. No, sanotaan niin, että tässä 2×2 matriisin tapauksessa sillä ehkä ei olekaan niin väliä, että miten se ratkaisee. Mutta monenlaiset matemaattisen mallinnuksen pulmat ja insinööriongelmat voidaan kirjoittaa matriisiyhtälön muotoon, jossa matriisit on todella isoja. Sellaisilla voidaan ratkaista esimerkiksi, jos vaikka suunnittelee uutta fillaria, voi laskea lujuuslaskelmat sen fillarin runkogeometriaan, että miten se, millaisia voimia siihen runkoon kohdistuu, kun sen päällä on ihminen, joka ajaa eri asennoissa. Tietokonegrafiikassa matriiseja voi käyttää esimerkiksi virtuaalisen tilan valaistuksen laskemiseen käyttämällä niin sanottua radiosity-menetelmää. Siis ei se radiokanava, vaan radiosity-menetelmä. Ja totta kai matriisilaskulla voi esimerkiksi poistaa kuvasta ahvenen. Muistakaahan kaikki ottaa lukiossa pitkä matikka ja sitten tulla meille Helsingin yliopistoon opiskelemaan lisää matematiikkaa.